Joko mennään? Kato, Tiinu. Niin. Kato, Tiinu. Siellä menee tämmösiä miivoja, ja sit siellä on pilkkuja, ja sit siellä alla on noita lehtiä. Alla. Jään alla. Ne on jäänyt jään alle. Ai, tuota. Niin. Kato tähänkin. Niin. Kato! Meneköhän se äiti jo keittää sinne kahvia? Ai. Nyt se taisi lähteä sinne. Hinna! Mennäänkö me sinne? Mä.